hyvä, kun tulitte. Se makaa tuolla käytävällä. Jes. Ei toimi. Nukuitko sä? Mä mietin koko matkan, että miten mä pystyn pelastamaan. En mitenkään. Tää ehkä tässä ei kyse mistään uskonnosta, vaan siitä, että sä et vaan kestä näitä mun hanskoja. Näitä mun pakaroita. Että sä et vaan kestä mun kroppaa. Noniin, purihan se läppä. Haista sinä, vittu. Tuntuuks missään? No, vähän. Oikeastaan mä haluaisin puhua sulle. Vau! Ei sun tarvitse katsoa. Ei mä katokaan. Missään nimessä. Älä katso mua, Meli. En oo katsonut. Okei, okay, katsotaanko mä johonkin muualle? Katso. Okei. Okay. Marjut, näinkään mä alakerras. Jeps. Se oli siinä. Replikki on puristettu. Mitä sä hyppää yhtäkkiä meidän kurkkuun kiinni? Ilar... Ilar... Mitä? Anteeksi. Ilari sanoi. Huoneen ovi on taas lukko. Kunhan päkä... Brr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 r
Verensokeri 0. Kukaan anestesialääkäri ei ole vissiin aiemmin tehnyt. No, tästä lateraaliskreen. Nopea ja lyhytkestoinen. Sano moi moi. Moi moi. Ihan tosi hieno hymy, niin. Hienosti. Hyvä olo. Kyllä me susta vielä kalu saadaan. Mitä tässä mun potilas? Kokonaiskuva on. Siellä on kaikenlaista. Sä oot ihan varma tästä. Aika lailla. En mä oikein osaa tähän mitään muuta sanoa. Mennään kotiin. No niin, hyvä.